Hei, tässä on Sepin tehdas ja nyt näytetään miten syntyy helposti linnunpönttöaihe. Näin. Noin. Vähän kiilataan. Noin. Sitten otetaan näin. Ei, eikö se ole vielä, sori. Ei, anna mennä vaan. Otetaan pois tää hisus, eli nilla. Hop, noin. Ei vielä, täytyisi kääntää. Joo, tää pitää tänne jäädä kanitti. Tästä näin. Okei. No, johan on tiukka. Tää pikka koivusta ei tule niin hyvä, mutta nyt lähti itse irti. Okei. Nyt Sepi näyttää. Oppe. Oho. No sieltä se on tulossa. Ootte. No hätä kaikki hyvin. Toi oksa piti kato kiinni sitä jutun ja sitten koikkis laittaa tästä näin. Oi. Siinä on linnunpönttö. Jep, hyvä. Moi moi.